tervehdys. Minä olen Herra Monotoni ja tänään pelaillaan hieman I Am an Observation Duty 6. Tämä julkaistiin tuossa jo perjantaina, mutta mä en ehtinyt tätä pelailemaan tuossa viikonlopun aikana, joten aletaan nyt maanantaina ja katsotaan, jos videokin tulisi tälläin maanantaina pihalle. Eli aikaisempia osia ollaan pelattu tällä kanavalla. En muista, pelattiinko vitosta varmaksi. Pelattiinko neloseen asti vai miten se homma meni. Mut joo, otetaan tästä kutosta nytten ja otetaan vaikka Summer Cottage ensin. Mä oon kattonut trailerin vaan tästä ja sitten muutaman minuutin alkuun, kun Insymi pelasi sillä, että katoin vähän, että minkä näköinen tämä voisi olla tämä raportointisysteemi tässä ja sitten muuta, mutta sitten äkkiä video kiinni, ettei spoilaa itteensä. Eli Summer Cottage. Our international branch has received reports of anomalous events happening in a remote Summer Cottage in Northern Finland. Hei, torille. Mä en tiedä, onko tämän pelin tekijä suomalainen vai mikä tämä on, mutta joo. Nyt ollaan suomalaisella mökillä. Eli mitäs siellä lukee? Numerous instances of object replacement and extra objects were reported by the owner. The original doctor wife have been bringing old junk to the cottage, but bla bla bla. Eli objekteja on siirtynyt katoiluun ja tullut lisää ja. Mikä? The owner of the cottage says they witnessed a large, messy and extremely malodorous man emerging from the woods to chop wood in their yard. Malodorous. Mä en ikinä nähnytkään tuommoista sanaa. Enkä kuullut. Ja humanoideja vedessä. Okei, täällä on tapahtunut sitten kaikkea. Mitäs? Switch cameras AD tai nuolinäppäimet. Click report, report window. Okei. Ja tää peli alkoi heti tästä. Eli mitä meillä... meillä on aika vähän näitä raportoitavaa. Onko tässä mitään... Toi tekstikin täytyy... Ei siinä varmaan ole mitään erikoista, mutta luetaan nyt toi teksti tuossa. Tossa. Toi taitaa olla sama teksti kuin aikaisemmassakin pelissä. On muuten aika semmonen... Kyllä on aika suomalainen maisema, joo. Rekisterikilö puuttuu. Mut se nyt on, ettei laita vahinkonsa jonkun muun rekisterikilpeä siihen ja sitten... Ihan kun siinä olisi tapahtunut jotain. Ja sitten ihmiset rupeaa sekoilemaan netissä niin kuin aina kaikilla semmosilla. Mut joo, elikkä... Okei, tää huone on varmaan pahin. Täällä on ihan pirusti tavaraa. Ja tässä ei ollut klikkauksella mitään. Kaikki menee tämän reportin kautta. Eli oletettavasti muissa kentissä on sitten erilaista raportointijärjestelmää, kun siinä trailerissa ainakin niin kuin vähän tiissattiin sellaisella, että tässä olisi uusi raportointijärjestelmäkin tässä osassa. Ja mä oon ihan pihalla. Hei! Mikä toi tyyppi tuo pihalla? Front yard. Se on niinku pihapuolella, se ei ole täällä talon sisällä. Missä me ollaan? Living room. Katsotaan. Come on. Come on. Miten toi sitten muka tekee? Steam, smoke. Coast. Onko se backyard, mihin tuosta näkee? Hmm.
Näitä on kyllä kummallisen vähän tässä, että ja dis, kun se on, toi olisi niin kuin intruderi mun mielestä, mutta tässä on näin vähän vaihtoehtoja. En tiedä. Mikä juttu? Onko se niinku tää ovi, missä se näkyy? Okei, toi oli kummallista kyllä. Ei kai se nyt noin pahaa pukia olisi heti alkuunsa. Ei voi mitään klikkailla. Pausemenu. Hetkinen. Ja sekin on kummallista, että tässä on näin vähän vaihtoehtoja, mitä laittaa. Eihän tässä ole edes ekstra objektia tai mitä. Oikealla voi klikata myöskin tuon raportointivalikon esiin. Häh? Hei! Okei. Eli tässä on tuommoinen joku hybridi raportointijärjestelmä. No niin. Selvä. Eli nyt vähän niin kuin päästään jyvälle tässä hommassa. Toi tuoli kyllä oli varmaan tossa. Eli joo. Aivan, kun täällä on, no mut toisaalta Steam Smoke Lights, joo. Tuossa on tommonen tietty järki, että miksi noi on tuolla noi tietyt tyypit. Toi. Aha. Meneekö toi klikkaamalla? Noni. Okei. Okay. Kun se on vähän Steam Smoke. No, en tiedä. Kyllä niistäkin saa sillä lailla niinku klikattavat ihan, että ei se sen kummallisempaa ohjelmoida sellaisia, mutta on ihan mielenkiintoinen, että on tosiaan eroteltu muutama tonne erikseen. Nyt alkaa ole vähän sellainen, että oliko tuossa toi, katsotaas, mikä tää on, Kitchen Steam Smoke, niin siinä ei ollut fire ollenkaan, kun mä mietin, että oliko tota liekkiäkään tuossa ollenkaan. Jahas. Oh, ois voinut nyt kerran. Mitä? Okei. Okay. Ahaa, okei, okay, se oli noin paljon muuttunut. Tää on muuten kyllä siisti tää maisema. Tää peli maksoikin nyt jotain, oliko tää 12 €? Tää oli niin kuin kallein Observation Duty ikinä. Mä en tiedä, oliko edellinen 6 € vai jotain. Mutta ainakin tässä kentässä jo näkyy niin kuin, oho. Et selkeästi nyt laatu on noussut koko ajan näissä Observation Duty-sarjan peleissä, että katsotaan. Onks toi ollut tuossa? Se oli siinä viime kerralla, mutta olikohan sitä. Okei. Okay. Siinä on ollut kansi vaan.
mattojakaan en ole yhtään huomannut kattoa. Kiva. Tämä on kyllä siisti toi raportointisysteemi. Mielenkiintoinen toi. Tai yksi puu näyttää jotenkin. Onko se koko ajan ollut tikkaat? Onks toi ollut koko ajan tossa? Nyt se alkoi se itsensä gaslightaus. Oli ylösalasi. Okei. Onks toi ovi ollut ton näköinen? Ai niin, tosakin toi tikkataulu. Joo, se on ollut siinä, mutta miten noi tikat on ollut? Voiko nekin vaihtaa järjestystä siinä? Katsotaan nyt toi. Niin, ei tiedä sitten, että rankaistaanko tosta, jos liikaa raportoi. Kun ihan hyvin voi olla, että jotenkin sillain lievästi rankaistaan siitä, että vaikka anomalioita alkaa tulla pikkasen verran nopeammin koko ajan, jos vetää väärää raporttia. Mutta ei se sanottu mitään siitä, että voi olla, että sitten vaan siinä vähän niin kuin menettää aikaa vaan, kun klikkailee kaikkea ylimääräistä. Tämä paketti on niin hemmetin suuri. Mut se on vaan osten suuri paketti. Hei! Kato taas muuten. Okei, se meni klikkaamallakin. Mut toi oli justiinsa smoke. Niin se olisi tuolla toisessa raportointivalikossa. Ai vitsi, tää vaikuttaa. Aha. Siinä on jotain mielenkiintoista tapahtunut tuolle taiteelle. Tää on ihan hyvän näköinen mökki. Onkohan tää... Kai tää nyt alakerrassa on tää keittiö. Ah, niin tuo näkyy toi keinu ikkunasta. No, ei pitäisi jäädä liikaa miettiin tuollaisia epäolennaisia. Onko tämä ikkuna vaan aina ollut liikainen? No. Niin tuolla. Joo, toi keinu. Eli se keittiö olisi tossa noin. Ai niinku... Monta kameraa? 6. Kun niitäkin voi puuttua. Eli living room, kitchen, backyard, warehouse, sauna, front yard. Kaikki on tallessa. Häh? Joo, ei ole ennen ollut siinä. Vaikka ihan hyvin voisi löytyäkin tommonen mökiltä.
Onks tässä nyt jotain? Ei. Oho. Aha. Eli nyt pitää tehdä tällä. Coast, sauna. Okei. Oliko siellä... Tuokin on joku tommonen. En huomannutkaan. Aha. Semmonen. Onks kaikki... Toi tuoli näyttää jotenkin niin pieneltä. Ei siinäkään ollut mitään. Onks tää... No kai toi allas on ollut aina tommonen. Joo. Ah niin, tuolla muuten on varmaan saunarakennus tossa. Joo. Tää on oikein hyvin tehty kenttä. Taas. Kameroiden määrää vähän pitäis pitää. Hei, apysko toi? Tähän pimenee. Joo. Toi oli muuten siististi tehty apys. Se ei ollut semmoinen ilmiselvä niin kuin aikaisemmissa, että se oikeasti oli niin kuin hirveä musta reikä, vaan toi oli tommonen hienovaraisempi tummentuma. Onks toi ollut tossa aina? Auto on vaihtanut vähän väriä. Kaulimessa ei ole mitään vikaa, mutta tässä on jotain niinku... Ei siinä ole mitään. Se on vaan kun tuijottaa pitkään näitä samoja kuvia, niin... Siinä tulee semmoinen outo efekti, että kaikki alkaa näyttää välissä jossain vaiheessa niinku isommalta. Selvä. Rinalt ja Sunset. Tarkistetaan nyt, että noi lehdekin on oikein. Hetkinen, tervehdys. Warehouse, Coast. Se vaan henkailee siinä. Ei oo tota jumpscareja tullut. Vaikka siis, no Observation Dutyssa, Duty-sarjassa yleensä niitä on ollut, mutta niitä on käytetty aika vähän. Hetkinen. Living room. Hei. Eli Lights Living Room. Piti taas
laskea kamerat. Eli living room, kitchen, backyard, warehouse, sauna. Ja sitten mennään front yard, joo. Jep, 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 jep. Hei! Joku on kävellyt likasilla kenkillä siitä. Siisti se tehty toikin. Front yard. Onks tää keinu vaihtanut väriä? Vai näyttääkö se vaan sieltä keittiön ikkunasta vähän erilaiselta? Tarkistetaan nyt. Kyllä noi puut varmaan tuossa on ollut. Kaikki on ollut siinä pitkään. Front yard, kitchen. Hetkinen. Meiltä puuttuu. Backyard. Noni. Ja backyardilla on melkein kaikki hyvin. Onko se sellainen linnunpönttö? Joo. Jaha. No, vois mökiltä löytyä tommonenkin postilaatikko. Hää? Ja muutenkin, mitä kaikkea tähän on tullut? Mikä toi yksi on? Mattoja en ole seurannut yhtään. Hetkinen. Toi... No itse asiassa nyt mä vasta huomasin nämä kaikki muukin luukut käytännössä, että eiköhän se ole kunnossa. Voikohan... No siellä on joku. Mikä ihme? Mä just meinasin... Do not disturb the water. Meet the Nixie. Saavutus. Mä just meinasin kysyä meinaa, että voikohan täällä, kuinkahan kaukana voi olla jotain. Tää on hyvä nyt kun pelailee tätä, niin voi sitten pian katsoa muiden pelaamisvideoita tästä, että sen jälkeen kun ei enää spoilaannu. Oh-oh. Onkohan näissä... Mitä? You could use a shower. Meet the lumberjack. Saavutus. Okei. Okay. Onkohan näissä instanttihäviöitä sitten? Tai no, voiko tätä instanttihäviöksi sanoa? Mut sillä lailla, että jos olisi päässyt kävelemään johonkin tuohon kameran eteen, niin... Huitaseekohan sitten tuolla kirveellä. Kitchen.
Sauna, front yard, okei. Ja living room. Taas täytyy... Kyllä tuossa on ollut toi, mutta onko sen sisältö sama? Joo. Backyard. Ah, tästä puuttuu se yksi tuoli. Hei, siitä puuttuu kaksi tuolia. Hetkinen, niin, verhaus. Ei. Ei kai se sahaa ollut ennen. Ja front yard. Living room, kitchen. Backyard. Warehouse. Taas täytyy... Oikein ajatuksella tehdä yksi kierros. Kaikki kamerat on tallessa. Aika selkeä. Mä en tiedä, tuleeko tässä vähän epätasaisesti näitä sillä lailla, kun ne yhtäkkiä tulee monta peräkkäin. Vai onko siinä taas... Onks tuo aina ollut penkit? Ilmeisesti. Vai huomaaks niitä vaan sitten kerralla yhtäkkiä monta? Mä en tiedä. Kummakin selitykset on... Mitä tapahtuu? Mikä tää on? Ai. Se on joka kamerassa. Ja se alkoi, kun kello tuli 5. About, niin... Ehkä tää on joku viimeisen tunnin tämmönen. Toivottavasti. Ei ainakaan näkynyt mitään, millä voisi raportoida ton tyylistä. Kun eihän siellä ei ole mitään soundia tai... Ja se on joka kamerassa, niin... Hei! Okei. Okay. Hyvä, hyvä. Päästäänkö me läpi tää peräti? Onkohan se mitään, että viimeinen tunti on oikeasti tiukka, että... Tulee enemmän anomalioita. Mitä? Jaa. Olis kai, että olis varmaan sitten lipunut ulos ruudusta ihan kokonaan, vai... Vai olisiko se jäänyt siihen rantaa heiluun? Ah, vitsi, kameroiden määrä muuten. Kitchen, backyard, warehouse.
se sauna. Mhm. Saika lumberjacki takaisin. Warehouse. Sauna. Mä en tiedä, onks tää taustamusiikki, niin tälle viimeiselle tunnille, niin onks tää hyvä idea? Tällä ekalla kertaahan saa ihan pasmat sekaisin, mutta sitten jos tätä pelaa enemmän, niin onko se vaan ärsyttävä muuten? Nyt sinne on ilmestynyt vene. On kyllä, toikin on muuten siististi, hieno. Maastoutuu oikein tuohon. Tää on siis, kun muistelee edellisiä I'm an Observation Duty-pelejä, niin tää on siis todella hiotun oloinen. Ainakin tää kenttä on niinku todella hyvin tehty. Mutta tää on, no vielä hetki, ennen kuin sanon, että mutta tää on todella helppo, jos menee ekalla läpi. Se on niin kuin, you made it. Midnight Sun, complete summer cottage. You fixed 33 anomalies. Elikkä joo. Mitäs meidän kello sanoo 32 minuuttia. Joo. Elikkä jokainen kenttä kestää ilmeisesti Observation Duty -tyyliin 30 minsaa. Jos mä jauhoin paskaa siinä alussa parin minuutin edestä, niin joo, kuulostaa aika siltä, että ne on säilyttänyt saman kaava. Kun Paraisi esimerkiksi on ottanut sen, että niillä on vartin mappeja. Ja sitten on se, munkin pitäisi julkaista jo se mun Observation Duty -fanipeli. Se olisi, no, sitä voisi kyllä hioa vielä tehdä vähän mielenkiintoisemmaksi, mutta ei nyt ekalta peliltä pidä odottaa liikoja. Sekin pitäisi julkaista siinä. Ja mä otin siihen kanssa, että 30 minsan erät niin kuin Observation Dutyin kuuluukin, mutta joo. Mun piti tehdä tästä vähän sellainen pidempi jakso kerrallaan, mutta jätetään tää eka jakso nyt ihan tähän, että otetaan yksi kartta vaan. Ja otanko mä seuraavalla kertaa sitten semmosen, että vedetään vaikka pari mappia tai joku tunnin video. Nää Observation Duty -pelit, nää ei oo sinällään kovin hyvin pärjännyt tälle kanavalla, että näissä on aika yleensä ollut vähiten katsoja tollai, mutta ne ei viittisi tehdä miljoonaa jaksoa sitten niistä. Pääasiallista hupiahan tällä kanavalla on ollut rakentelupelit ja muuta, mutta nyt mä oon vähän hurahtanut näihin tämmösiin. No, tätäkin voi sanoa kauhupeliksi. No ei. No, on tää vähän tarkoitettu sellaiseksi, mutta tää on hyvin hyvin lievä peli, että tää kanavalla on tulossa kyllä sitten pari vähän pahempaa kauhupeliä. Mutta joo, ei mitään hei. Kiitoksia katselemisesta ja se on moro.